Joo. Vielä tein tosta yhden videon. Se oli se Rauli on Karnemaali, en muista tiennyt mitään. Mutta kun mä menin sinne viemään niitä tavaroita, niin siinä yksi mies sanoi, että jää nyt vähän aikaa katsomaan niitä työntekijöitä. Mä jään nyt sitä Kallion Karnevaalia katsomaan. Mä nyt otin siitä videon. Se miksi mun piti nyt tää video tähän vielä tehdä. Kyllä niin jäätävä olo oikeesti. Mikäköhän auttaisi parhaiten kurkkukipua. No joo, särkylääkkeet ehkä joo siihen, mutta mä tiedän. On niin jäätävä olo. Tietysti alkoholi auttaisi, mutta kun en mä nyt oo voi alkoholi, mutta täytyy Lahteen lähteä kohta ja kuvauskeikalle ja muuta, niin ei pysty. Jotain pitäisi keksiä, on niin jäätävä olo. Koko ajan tulee semmoinen. Ihan niinku limaa nousee tonne kurkkuun. Pistele. Jolli ei olisi pitänyt mennä juomaan jääkylmiin juomiin nyt viikonloppuna. Ei olisi pitänyt juoda mitään. Se on virhe aina, että ihmiset menee vetää sitä jääkylmää. Kyllä se niinku se jano lähtee ilman sitäkin, että tarvitsisi jääkylmää olla. Ja kun ei tuo ilma nyt vielä, ei se oikeasti niin lämmintä ole. Mutta joo, tämmönen video ja mä menen nyt kotiin nappaa vähän lääkkeitä, tuosta muutaman lääkkeen ja kopterin mukaan. Ja sit tänään täytyy muuten etsiä, yksi kaveri tuossa kyselikin, yhtä PS-peliä täytyy etsiä, kun mä tuun himaan. Mä en oo varma, onko mulla sitä peliä, mutta täytyy nyt katsoa. Ehkä mä hommaan sen sitten, jos ei mulla ole sitä. On paljon kivempi pelata kaverikaa livessä kuin yksi hakata. Tulee niin paljon. Mä hakkaan nyt sitä The Happy Five tai sitä. Se on ihan mielenkiintoinen yksin peliksi, ei sit kaksin peliksi, mutta yksin peliksi. No ihan mukavia. Se on vähän niinku Bioshockin tyylinen. Sit pöllitään niitä kamoja sieltä kaikkea. Ja pitää tehdä sellaisia tehtäviä, et saattaa. Voikka raptata kamoja ja muita, mutta joo. Mutta ei mulla, junakin menee tosta ohi. Ei mulla muuta. Katsotaan nyt, jos mä oon kunnossa, niin huomenna tulee taas video, varmaan toimistovideo tai muuta, niin näihin kuvia tunnelmiin.